kaksi, yksi ja nyt. Hän on täällä, hän on täällä, hän sua tahtoo kohdata, hän on täällä. Edessäsi Herramme, myristäen olemme, kiitos kaikki on viidas, kun olet aika ja olet oikein lämpimästi tervetullut mukaan tähän iltaan. Tuolla ulkona on oikein ensimmäinen, sanotaan, kaunis, lämmin, kesäinen ilma ja sää. Ja oikein tuntuu täällä sydämessä hyvältä, kun siellä leppeä tuulikasvoja leuhuttelee. Mutta nyt me ollaan täällä tupaseuroissa ja aloitetaan tämä ilta rukouksella. Ja rakas taivaallinen Isä, me ollaan tässä sinun pyhien kasvojen edessä. Herra, kiitos siitä, että sä oot luonut olla siellä, missä sinun nimessäsi ollaan koolla. Ja sä oot luonut siunata, Herra, sen sanan, joka, Herra, puhutaan sinun sanasta, Herra, joka tulee sieltä sinun sydämeltäsi. Herra, me kiitetään siitä, että tämä ilta on se ilta, jonka sinä oot tehnyt, jonka sinä oot valmistanut. Ja Herra, kiitos, että siellä kuulijoiden joukossa on kohteet, joille, Herra, sinä tänä iltana puhut sanas, henkes ja laulujen kautta. Kiitos, Herra, sinun läsnäolostasi. Kiitos sinun rakkaudestasi. Herra, kiitos pelastuksesta. Kiitos ristin täytetystä työstä, verenvoittovoimasta, jossa on meidän syntien anteeksi antamus. Herra, siinä on meidän ruumiin terveys, meidän hengen palo. Ja Herra, kaikki se tulee sinulta, valkeuksien Isältä, Jeesukselta, Kristukselta ja meidän Herraltamme, Isältä, Pojalta ja Pyhältä Hengeltä. Kiitos, Herra, että saan jättää tämä ilta sinun hyviin käsissä. Mulla on ihan pieni ajatus täällä, ja kun se on pyörinyt mun mielessäni, niin en aio sitä sitten jättää tuomatta esille. Se ei ole pitkä, koska meillä on täällä todistajia ja puhujia, mutta ihan muutaman sanan. Tämä löytyy tämä paikka Luukkaan evankeliumin 21. luvusta. Jakeesta 25, muutama jäi siitä eteenpäin. Mehän eletään sellaisessa ajassa, joka jännittää ihmisiä, pelottaa. Monien sydämet on täynnä tuskaa ja ahdistusta tänä aikana. Ja niinhän sana meille sanookin. Täällä sanotaan 25. jae, 21. luku. Auringossa, kuussa ja tähdissä on merkkejä ja maan päällä on kansoilla ahdistusta ja epätoivoa, kun meri ja aallot pauhaavat. Ja sitten se on 28. Kun nämä alkavat tapahtua, rohkaiskaa mielenne ja nostakaa päänne, sillä teidän vapautuksenne aika on lähellä. Ja tämä kohta
mua alkoisi puhuttelemaan tämä niin, että kun nämä alkavat tapahtua, niin rohkaiskaa itsenne. Ja tämä alkukäännöksen mukaan tämä kohta kuuluu näin. Seisokaa suorina ja kohottakaa päänne, sillä teidän vapautuksenne aika lähestyy. Ja mua siunasi tämä, että seisokaa suorina. Tässä lopun ajassa kristittyjen, uskovien, Jeesuksen omien täytyy seisoa suorina. Amen. Ei mutkitellen miten tahansa, vaan suorina. Ja meidän tulee kohottaa päämme. Me ollaan kuninkaan tyttäriä, kuninkaan poikia, Jumalan lapsia. Meidän ei tarvitse häveten painaa päätämme alas. Hävetä Jumalan sanan totuuksia, hävetä Jeesusta Kristusta. Meidän ei tarvitse olla pää alaspäin, vaan me saadaan kohottaa päämme. Sillä sana sanoo tässä, teidän vapautuksenne aika lähestyy. Mikä valtava, riemullinen sanoma. Meidän vapautuksen aika lähestyy. Maailmaa kohtaa ahdistavat asiat. Ne, jotka kulkee vieraana Jeesukselle, niin elämässä on monia tuskaisia, ahdistavia, pelottavia aikoja tulevaisuudessa. Mutta hän, joka on ottanut Jeesuksen Kristuksen vastaan pelastajana ja vapahtajana, saa nostaa päänsä, oikaista itsensä, kiittää ja ylistää Herraa, sitten meidän vapahtajamme tulee, Jeesus tulee. Joo. Ja noutaa meidän taivaan ihanuuteen ja taivaan kirkkauteen. Ja sitten on kaikki se, mikä tässä maailmassa ahdistaa ja mikä tuntuu pahalta, niin se kaikki on takana päin. Joo. Kaikki kyyneleet pyyhitään pois silmistä. Ei ole kipua, ei ole tuskaa, ei sairautta, ei kärsimystä, ei edes taloudellisia vaikeuksia ole siellä. Vaan meillä on rikas Isä, joka on varannut meille taivaan kirkkauden ja kaikki sen, mikä on Kristuksella. Me ollaan Jeesuksen kanssa perillisiä. Meillä on kaikki, mitä me tarvitaan sitten. Ja mä uskon näin, että nämä tämän ajan ahdistavat asiat ei edes ajatuksiin astu. Vaan me ylistetään, kiitetään ja palvotaan siellä elävää Jeesusta yhdessä enkelien ja taivaan sotajoukkojen kanssa ja niiden rakkaiden kanssa, jotka ennen meitä sinne jo menneet. Se on valtava kiitosaihe, se on ihana tulevaisuus, mikä Jumalan kansalla on. Ja tähän joukkoon tänä iltana me ollaan kutsumassa sinua. Sinua, joka siellä kipuilet oman elämässä asioiden keskellä, kipuilet siellä omien rikkomustes syntien kanssa, niin Jeesuksen veri riittää. Se riittää, armo kantaa perille saakka ja armo kasvattaa meitä tuntemaan Jumalan sanaa. Armo kasvattaa meitä yhä läheisempään yhteyteen Herran kanssa. Armo, Jumalan armo on se, joka vie meidät kerran perille taivaan kirkkauteen. Sinutkin, joka tänä iltana tunnet heikkoutta ja vajavuutta ja tunnet, että sä oot riittämätön, oot ahdistunut oma heikkoutesi kanssa. Sinutkin Jumalan armo kerran kantaa perille saakka. Jeesuksen veri riittää. Ole siunattu tänä iltana ja Herra koskettaa sinua varmasti näiden puheiden ja laulujen kautta. Aamen. Luottamuksen Jeesukseen voit asettaa, koko elämäsi hänelle luovuttaa. Veri Jeesuksen nyt sovituksen tuo, pyhä henki sisimmässä uutta luo. Usko Jeesukseen on enemmän kuin mielipiteet maan. Se on enemmän kuin osaamme me ajatellakaan. Se on aina.
Synnin Jeesuksen käy varmaan, synnin tieltä käynyt pois. Vielä armahtaa hän varmaan, hänkö hyljätä sun pois. Tule niin kuin olet vaan, muuta hän ei vaadikaan. Tule niin kuin olet vaan, muuta hän ei vaadikaan. Älä jäädä aamun asti, elos on kuin lunta vaan. Moni pettyy katkerasti, herää vastaan puolessaan. Tule niin kuin olet vaan, muuta hän ei vaikkaan. Tule niin kuin olet vaan, muuta hän ei vaikkaan. Ei niin suuret veltas, että Herra niitä ei anteeksi ois. Älä kiusaajan suo pettä, Jeesus otti synnis pois. Tule niin kuin olet vaan, muuta hän ei vaikkaan. Tule niin kuin olet vaan, muuta hän ei vaikkaan. Ainut Jumala, rauhaa teille kaikille siellä. Oi, että mä oon iloinen siitä, että minä voin jakaa sinulle sitä, mitä minä olen kokenut omassa elämässäni. Tiedätkö, mulle on aina merkinnyt valtavasti musiikki ja laulu ja sellainen. Ja huomasin, että Raamatussa on sellainenkin henkilö, jonka nimi on David, kuningas David. Ja hän psalmissa sanoo tällä tavalla, psalmi 40, että Jumala, hän antoi minun suuhuni uuden laulun, ylistyslaulun Jumalallemme. Sen näkevät monet, tuntevat pelkoa ja turvaavat Herraan. Silloin kun minä tulin uskoon, tästä on jo niin kauan aikaa, mutta aina se on yhtä innoittavana se asia, että kun minä sain tulla uskoon. Minä olen syntynyt uskovaisessa kodissa ja mulle oli tuttuja nämä asiat. Me asuttiin sitten siellä, tai muutettiin tuonne Ruotsiin ja asuttiin siellä ja kävin koulua siellä. Ja sitten siellä kun monta kertaa sai kuulla vähän niin kuin, että kun on suomalainen, että Finjevel. Ja sehän pisti vihaksen. Ja mä ajattelin, että kerta kaikkiaan hurrit. Kuulette, tulette näkemään, että minäkin osaan jotakin. Ja no, sitten tuli sellainen tilaisuus, että minä pääsin iskelmälaulukilpailuun. Ja mitä ollakaan sitten, minä sijoituin kolmanneksi siellä. Ja siellä sattui olemaan sitten sellainen tämä Skandia Musiikki Oy:n johtaja Suomesta, niin hän valitsikin minut koelevytykseen. Ja minähän olin sitten kuule iloinen siitä, että no niin, minä pääsen nyt koelevytykseen. Ja niin kävin Suomessa ja tein tämän levyn. Mutta tiedätkö, minulla oli uskovaiset vanhemmat, jotka rukoilivat.
He tiesivät, että Eila on tuollainen vilkas tyttö, että jos hän lähtee sitten sinne maailman turuille, niin siitä ei hyvää seuraa. Ja he rukoilivat. No, minä tein sen levyn ja se sijoittui täällä Suomessa hyvin tuolla, kun oli sellaisia laulujuttuja tuossa radiossa. Niin sitten ne otti minuun yhteyttä ja pyysivät, että jos mä tulisin käymään Suomessa, että ne voisivat esitellä minut Suomen kansalle. Mutta mä en muista, olinko minä jo tehnyt ratkaisun siihen mennessä vai olinko niin voimakkaassa herätyksessä. Minä sanoin, että ei, minä en voi tulla. Ja siihen, kun oli niin kuin tuonne iskelmälaulu-uran tähteen oli meno, niin se tipahtikin sitten. Eikä minusta tullut sitä iskelmälaulajaa. Mutta minusta tuli Jeesus-laulaja. Minä rupesin laulamaan Jeesuksesta. Ja rupesin saamaan myöskin lauluja, mitä olen tehnyt sitten vuosien varrella. Jumala antoi, Jeesus antoi minun suuhuni uuden virren, kiitoslaulun Jumalalle. Ja sitä on kestänyt ja olen saanut laulaa. Tiedätkö, Raamattu sanoo tällä tavalla, että nyt jos ajattelet, että mitä on Jumalan valtakunta. Jumalan valtakunta on vanhurskautta, rauhaa ja iloa Pyhässä Hengessä. Vanhurskautta, se laittaa meidät parannuksen paikalle, mutta myöskin se antaa sen lahjan, että meidät julistetaan syyttömäksi. Sitten Jumalan rauha. Jeesus sanoo tällä tavalla, että rauhan minä jätän teille, minun rauhani, sen minä annan teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa. Tuo rauha tulee tänne sisimpään. Ja sitten se kolmas, mikä on aina ollut jotenkin minulle niin mieleinen, ilo. Raamattu sanoo tällä tavalla, että ilo Herrassa on teidän väkevyytenne. Ja aina siellä, missä Jumala tekee jotakin ja Jeesus tekee jotakin herätyksen aikanakin, niin ilo on ylimmillään. Ja sitä varten mäkin olen niin iloinen siitä, että mä saan kuulua Jeesukselle. Ja mä tiedän sen, että me olemme koko ajan menossa sitä kohti, että pian räsähtää. Me saamme kuulla, että Jeesus tulee hakemaan omansa. Oletko sä valmistautunut siihen? Joo. Tiedätkö, tämä uskoon tuleminen, uudesti syntyminen, se täytyy tapahtua ihmisen elämässä. Sellaiset vaan otetaan Jumalan kirkkauteen. Ja se on suuri päivä. Mä haluan oikein jakaa sulle yhden asian. Niin että kun Jumala, Jeesus, aina korjaan sitä, että Jeesus, koska tänä päivänä puhutaan paljon aina Jumalasta, mutta jätetään pois Jeesus-nimi, joka on kaikkein tärkein nimi. Äiti ja isä kertoivat, että siellä Alajärven Höykkylässä oli sellaista väkevää herätystä silloin, kun äiti ja isä tulivat uskoon. Ja siellä oli sellainen mies, jonka nimi oli Oskari. Tästä on kauan aikaa. Ja Oskari oli hyvin sellainen, sanotaan, raaka mies. Sanovat jopa niin, että hän hakkasi omaa hevostaan niin valtavasti, että aina kun hevonen näki, että Oskari lähestyi, niin se ihan vapisi. Ja sanottiin, että Oskari on oikein jumalaton mies. Mutta Jeesukselle ei ole yhtään mahdotonta tapausta. Nämä uskovaiset vastauskoon tulleet, isä ja äitikin oli siinä vastauskoon tulleiden joukossa ja se oli ollut meidän kodissa sitten sellainen kokoontuminen. Ja sitten siellä nämä uskovaiset lukivat Jumalan sanaa ja rukoilivat ja mitä ollakaan. Yhtä äkkiä ovi avautuu ja Oskari astuu sisään, tulee uskovien rukouskokoukseen. Isäni sanoi, että me olemme yleensä aina sitten viimeksi menneet polvillemme rukoukseen ja se on meidän tapamme. Ja niin ne menivät jälleen polvirukoukseen ja Oskari jäi istumaan siihen tuolille, mutta Jumalan henki toimi, halleluja! Minun äiti
odotti Pyhän Hengen kastetta omaan elämäänsä. Ja tiedätkö mitä? Kun he siinä polvillaan ovat, yhtäkkiä Jumalan henki alkaa vallata. Äiti pärähtää puhumaan kielillä ja ylistää elävää Jumalaa. Ja se ei jäänyt siihen. Äiti lähtee siinä kohti Oskaria. Oskari putoaa polvilleen, antaa elämänsä Jeesukselle ja muuttuu. Ja Oskarista tuli väkevä uskovainen. Seuraavana päivänä, kun hän meni sinne postille hakemaan postia, niin kun Oskari tulee sinne kauppaan, se oli Nurmisen kauppaan, hän avaa oven, niin hän sanoo, Jumalan rauhaa! Hän oli muuttunut mies. Silloin kun meidän elämässämme tapahtuu jotakin, me olemme muuttuneita ihmisiä. Sitten vielä minua siunasi tämä kohta Raamatusta, kun monta kertaa ajatellaan, että oh, kun tulee uskoa, niin ei muuta kuin musta huivi päähän ja ollaan hyvin synkän näköisiä. Mitä synkemmän näköinen olet, niin sitä uskovaisempi olet. Se on ihan väärä kuva. Uskovainen, joka on saanut syntinsä anteeksi, hänellä on aihetta ylistykseen ja kiitokseen. Niin psalmi 37 sanoo, kuuntelepas, luota Herraan ja tee hyvää. Asu maassa ja noudata totuutta. Olkoon ilosi Herrassa, niin hän antaa sinulle, mitä sydämesi pyytää. Tällainen, mikäs tässä olisi sitten niin kuin jotenkin surullista, ei totisesti. Vaan ilo Herrassa on meidän väkevyytemme. Ja pian tulee se päivä, jolloin meidän ilomme oikein, se muuttuu näkemiseen. Koska Jeesus on meidän ilomme. Oletko sinä valmis? Joo. Aamen. Kun tuota sain rakkaan Jeesuksen, hän anteeksi antoi syntini ja toi vapauden. Taivas kaipuu rinnassa ikää kasvamaan, mä kotiin käydä saan. Nyt kotiin käyn, nyt kotiin käyn, mä tiedän Jeesus mua odottaa. Nyt kotiin käyn, nyt kotiin käyn, ja jättää saan tää mun heitten maan. Nyt kuljen kainaa tiedä rukoillen, voiman antaa kulkea myös läpi. Saahan myrsky purren yhä uudestaan, mä kotiin käydä saan. Nyt kotiin käyn, nyt kotiin käyn, mä tiedän Jeesus mua odottaa. Nyt kotiin käyn, nyt kotiin käyn, ja jättää saan tämän murheiden maan. Siis ystäväni kuule kutsu Jeesuksen, hän anteeksi antaa syntisi ja tuo vapauden. Jeesukselle antaudut sä kokonaan, niin kotiin käydä saa. Nyt kotiin käyn, nyt kotiin käyn, mä tiedän Jeesus mua odottaa. Nyt kotiin käyn, nyt kotiin käyn, ja jättää saan tän murheiten maan. Jira on terveys. Minä entisenä alkoholisena sanon, että jos haluat tehdä itsestäsi oikein tyhmä, niin käytä päihteitä. Mutta jos haluat säilyttää järkesi, niin ota Jeesus vastaan. Jeesus on se, joka pitää oikealla tiellä ja antaa meille joka päivä sen leivän ja elämän. Ei tarvitse rypeä tuolla nyt maailmassa, jossa ei mitään iloa ole, mutta kun alkoholistille kiinni ja huumeen käyttäjälle ei selvi kuin väkivaltaa, tappouhkauksia ja päälle tulemisia ja kaikkea, että jos haluat rauhallista elämää elää Suomessa, niin ota Jeesus vastaan. Mä luen tätä Raamatusta yhden jakeen apostolien teosta.
Vaan kun Pyhä Henki tulee teihin, niin te saatte voiman ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa että Juudeassa ja Samariassa aina maan ääriin saakka. Jumalan voima nosti minut sieltä niin sanotusta turmion kuopasta, mutta se kesti monta vuotta ja aivot eivät oikein toiminut monen vuoteen kunnolla, mutta sitten pikkuhiljaa ne on ruvennut kehittymään ja tietokoneet, kun on joutunut käyttämään, niin ennen piti kahta numeroa katsoa monta kertaa, onko tuo nyt oikein. Nyt saa pitkiäkin lukuja jää muistiin, että tämmöistä ne tekee ne päihteet. Mutta Jumala otti meidät vaimon kanssa, niin me ollaan saatu olla Jumalan käytössäkin rovet ja lahja etupäässä. On sairaatikin parantunut, mutta yksi asia, me rukoiltiin vaimon kanssa kotona ja Jumala sanoi, että te lähdette Itä-Suomeen. Ja me arvelimme, että siellä matkalla on vaara. Ja kun sinä menet perille sinne, siellä sinä saat puheosuuden. Ja niin me arveltiin, että me lähdetään Kuopioon ja tuossa ennen Hoiskoa on se kevaari paari, niin menimme sinne kahville ja Jumala sanoo, että minä lähetän teille enkelini suojelemaan teitä, että matkalla on vaara. Ja kävimme kahvilla ja vessassa siinä ja jatkoin matkaa, niin Hoiskossa oli rekka vetänyt sen teollisuusalueelta, niin pylyvää tie yli poikki, aivan justiin. Että jos me ei olisi menty siihen kahville, niin varmasti olisi oltu siinä kolaarissa. Että Jumala varjeli tämänkin ja ilmoitti etukäteen, että tiellä on vaara. Sitten menimme Kuopion päivärukouskokoukseen ja kokous loppui, niin Ylipahkala Ritu tuli sanomaan, että Jumala yöllä puhuu hänelle, että sinun on mentävä tähän päivärukouskokoukseen, jossa hän ei koskaan ollut ennen käynyt. Mutta nyt sinun on mentävä sinne. Ja Ritu tulee meidän luoksi ja sanoo, että huomenna täällä jaetaan kadun kansalle ruokaa ja sinä todistat siellä. Ja näin me menimme seuraavana päivänä siihen ruokajakelukokoukseen ja näin minulle tuli se tilaisuus, että sana osuisi siellä. Ja meillä on kyllä, olemme kiertäneet hyvin monissa paikoissa Suomessa aika pitkiäkin matkoja viemässä sanomaa seurakunnille ja yksilöihmisillekin. Että tällainen tehtävä meillä on. Että lopetan tämän tähän. Amen. Bye.
kun tyydyttää voi sinun sielus, oman ronsa loppumaton. Siis polvistu eteen Herran ja laaja sydäntesi, niin elämän vesien virran hän ohjaa sun sieluusi. Jumalan rauhaa teille kaikille. Ja kiitos Leena ja kiitos Hannu, että me saatiin tulla tänne taas jälleen. Ja minun mielessä on nyt ollut kotona kaksi asiaa. Valinta, Jumalan puolelta tuleva valinta ja sitten ihmisen valinta. Ja Johannes kirjoittaa meille täällä näin. Te ette valinneet minua, vaan minä valitsin teidät. Ja asetin teidät, että te menisitte ja kantaisitte hedelmää ja teidän hedelmänne pysyisi. Valinta on siis Jumalan puolelta aivan alkuun tullut. Ja tämä on hyvä muistaa silloin, kun vihollinen meitä syyttää. Niin me saamme sanoa, että me olemme Jumalan valittuja. Ja sitä me olemme tänä iltana. Ja nyt kun Jumala on meidät valinnut, hän ei kadu tätä kutsumistaan, ei koskaan, ei milloinkaan, koska hän on uskollinen ja hänen uskollisuutensa pysyy polvesta polveen. Hän on muuttumaton Jumala tänäkin iltana. Ja täällä sanotaan sitten roomalaiskirjassa tällä lailla myöskin tästä kutsusta. Sillä ei Jumala armolahjojansa ja kutsumistansa kadu. Alkaa päältähän tämä sanottiin juutalaiselle kansalle. Jumala valitsi Israelin omaisuus kansakseen, mutta yhtä hyvin tämä sana kuuluu myöskin meille tänä iltana. Että me saamme ottaa tästä ihan oman osamme. Ja nyt Jumala, kun se on kutsunut meidät, niin tämä on hyvä muistaa, että Jumala on nähnyt sinun koko elämäsi aikojen alusta. Hän on tiennyt tasan tarkkaan, minkälainen sinä tulet olemaan uskon elämäsi aikana. Mitä virheitä kenties tiet, mitä lankeemuksia kenties tulee vai tuleeko ollenkaan, hyvä niin. Mutta Jumala on joka tapauksessa nähnyt sinut kaiken tämän. Ja siitä huolimatta hän on sinut valinnut ja kutsunut ja pidä tästä kiinni, pidä kaksin käsin kiinni tästä. Ja sitten kun me tullaan tähän ihmisen valintaan.
me tiedetään se, että me joudutaan tekemään monenlaisia valintoja. Ja nämä valinnat alkaa jo sieltä lähtien, kun me tulemme tietämään hyvän ja pahan. Ja riippuu tietysti kehityksestä, luulisin näin. Toinen lapsi voi tehdä mitä vaan eikä huomaa sitä miksikään. Mutta joka tapauksessa sanotaan, että valintoja joudutaan tekemään ja kun ollaan peruskoulustakin päästy, niin meillä alkaa tulla opiskellaanko, tuleeko työelämä, avioliitto, uskoontulo. Kaikki on valintoja, valinta toisensa perästä. Mutta nämä kaikki muut valinnat ovat niin sanottu maallisen elämän kannalta olevia valintoja. Mutta kun sinä teet tämän valinnan, että sinä annat elämäsi Jeesukselle, niin tämä valinta on tärkein, mitä sinun elämässä voi tapahtua. Se on kaikkein tärkein asia, että sinä otat Jeesuksen vastaan ja saat syntisi anteeksi. Uskoontulo on nimenomaan valinta. Ja siinä joudutaan punnittamaan, niin kuin minäkin, vaikka olen kasvanut uskovassa kodissa. Kyllä joudun taistelemaan ennen kuin sain siihen pisteeseen itseni, että nyt annan elämän Jeesukselle. Oli 3 kutsua ja viimeinen kutsu oli sellainen, että tunsin sen vain ja tiesin, että ottaa tai jättää. Nyt ollaan siinä tilanteessa, että ota tai jätä. Jumala ei enää kutsu. Ja silloin se on erittäin tärkeää, ystävä, sinun kuunnella, kun jos Jumalan henki vetää, se ei kutsu iän kaiken ihmistä. Laulun tekijäkin laulo, että hän voi sinut jättää ja käy toisen luoksi. Siksi on tärkeää. Joosua sanoi siellä meille, että valitkaa tänä päivänä, ketä tahdotte palvella. Taas on jälleen valinta kysymyksessä. Ja kuningasten kirjassa sanoo siellä profeetta Elia, jos te palvelette Herraa, palvelkaa häntä. Mutta jos Baalon Jumala, palvelkaa häntä. Ja mitä Timoteus kirjoittaa meille täällä? Varma on se sana ja kaikin puolin vastaanottamisen arvoinen, että Kristus Jeesus on tullut maailmaan syntisiä pelastamaan, joista minä olen suuri. Huomaatko taas, että ollaan varmojen asioiden kanssa tekemisissä, kun ollaan tämän sanan kanssa. Ja mä en tiedä, mua on ruvennut viime aikoina enempi ja enempi kiehtomaan tämä sana. Aina vaan, että mitä täällä sanotaan ja mitä lupauksia täällä on ja mitä Jumala antaa. Se on siis varma. Ei tarvitse yhtään epäillä. Taivas ja maakin eräänä päivänä katoavat, mutta Jumalan sana ei katoa koskaan. Ja tuossa sanoi Paavali, että hän, joka on syntisistä suuri. No minä kysyn meiltä kaikilta nyt tänään, ollaanko me pieniä syntisiä vai ollaanko me suuria syntisiä? Raamattu sanoo, että kaikki ovat syntiä tehneet. Kaikki, niin minä kuin sinäkin. Kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Ja täällä roomalaiskirjeen 3. luvussa sanotaan tällä lailla meille. Sillä kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla ja saavat lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Tuntuu siltä, että olisi aika lohduton näkymä, jos se päättyisi vain tähän, että kaikki on syntiä tehnyt ja ollaan Jumalan kirkkautta vailla. Mutta tässä on lupaus. Saavat lahjaksi vanhurskauden. Ja niin sinäkin saat tänä iltana vanhurskauden lahjaksi, kun otat Jeesuksen vastaan. Sinut julistetaan syyttömäksi ja silloin sinusta tulee vanhurskas. Ja sanoisin sinulle tänä iltana ihan ystävä sen, että Jumala on kaiken tehnyt valmiiksi sinun puolesta. Ja nyt me olemme täällä, jotka olemme kuulleet näitä todistuksia, lauluja. Me olemme hänen työtovereitaan. Ja Jumala kehoittaa meidän kauttamme, niin kuin korintolaiskirjassa on, antakaa pelastaa itsenne tästä nurjasta sukupolvesta. Ja siellä sanotaan myöskin, että hänen työtovereinaan me kehoitamme vastaanottamaan Jumalan armon niin, ettei se jää turhaksi. Tämä on, ystävä, kallis asia sulle. Tämän kanssa ei ole leikkimistä. Aika rupeaa tiimalasissa menemään loppuansa kohden ja ajattele, missä sinä vietät iankaikkisuutesi. Minulle tuli kotona vahvasti tämä ja minä olen varma siitä, lähes 100 varma,
että Jumala puhuttaa valinta, ihmisen puolelta oleva valinta. Siksi minä sanon sinulle, anna tänä iltana elämäsi Jeesukselle, et tuu koskaan katumaan. Älä katso itseesi eikä siihen, minusta ei ole tuohon uskontiehen, kuule kaikista on. Niin kurjaa ja köyhää ei olekaan, etteikö Jumala anna voimansa ja laske siihen, jos sinä vilpittömästi haluat Jeesusta lähteä seuraamaan. Sinä saat kokea syntien anteeksi antamuksen, sinä saat kokea sydämen puhtauden ja sinulle annetaan kaikki anteeksi. Mitä sinä olet elämäsi aikana tehnyt? Eikö tällaista Jeesusta kannata lähteä seuraamaan, että painot ja taakat putoavat harteilta pois ja me saamme juosta iloiten kohti voittopalkintoa, joka meitä odottaa? Ihan näillä sanoilla minä, ystävä, rakas, kehoitan sinua ja käydään tässä rukouksiin. Ja jos sinä olet siellä nyt sellaisessa tilassa, että sä haluat antaa elämäsi Jeesukselle, niin risti siellä kätesi nyt kaikessa rauhassa ja käydään tässä rukoukseen ja kiitetään Herraa ja muista, että Jumala ei hylkää sinua eikä jätä. Ja rakas Jeesus, kiitos, että me saamme olla tässä sinun kasvojesi edessä, Herra. Kiitos, että sinä haluat puhdistaa, sinä haluat pelastaa, sinä haluat verelläsi osoittaa, että on kallisarvoinen helmi sinun Jumalan valtakunnan työssä. Kiitos, Jeesus, että sinä haluat siunata jotakin ystävää oikein erikoisella tavalla, että hän saa kokea tuon painolastinsa, saa jättää ristinsä juurelle. Kiitos, Jeesus, siunaa häntä, siunaa meitä kaikkia tässä kasvojesi edessä. Kiitos, että sinä olet sama vapahtaja tänä iltana tässä paikassa, sama rakkaudessasi, sama voimassasi. Kiitos Jeesus, että sinä pian saavut ja me saamme tämän loppuhetken palvella Herra sinua. Anna jokaiselle voittovoimaa, anna voittovoimaa vaeltaa sinun yhteydessäsi, panna kaiken pois mikä painaa ja matkan hitaaksi tekee. Siunaa Jeesus tulevina päivinä, siunaa omiesi, siunaa ystävää pelastuksen armolla. Kiitos Jeesus, että jäät olemaan kanssamme. Nimessäsi, aamen. Aikas on uskoni määrä.
Oh.